Koulun aloittaneilla media kuuluu elämään monin tavoin. Videoita, elokuvia ja digitaalisia pelejä kulutetaan ennen muuta viihteenä, mutta elämysten ohella median kautta myös opitaan uutta ja saada ideoita leikkeihin ja harrastamiseen. Median parissa vietetty aika voi merkitä lapselle myös tärkeitä sosiaalisia kokemuksia, esimerkiksi digitaalisten pelien äärellä. Moni koulutiensä aloittava saa älypuhelimen omaan käyttöönsä. Se tuo monenlaiset mediasisällöt ja viestimisen ympäristöt helposti lapsen ulottuville. Samalla vuorovaikutus ja turvataidot median parissa on lapselle uusi opeteltava asia. Alkuopetuksessa medialukutaidon opetus ruokkii oppilaan luovuutta ja kannustaa itseilmaisuun median parissa yhdessä toisten kanssa. Opetuksessa tarjotaan mahdollisuuksia laajentaa kokemuksia erilaisista medioista, ymmärtää ja tulkita niitä ja tulla tietoiseksi median käyttötarkoituksista. Medialukutaito eli taito tulkita ja tuottaa mediaa ja toimia median parissa kytkeytyy alkuopetuksessa vuosiluokilla 1-2 erityisesti monilukutaitoon, mutta se läpäisee myös muuta laaja-alaista osaamista, jota edistetään kaikissa oppiaineissa. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Vuosiluokkien 1-2 osaamisen kuvaukset ilmaisevat, mitä oppilaiden tulisi osata medialukutaidosta perusopetuksen opetussuunnitelman mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Kuvaukset on jaoteltu 3 pääalueen alle. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot viittaavat taitoihin ymmärtää, tulkita ja arvioida erilaisia mediasisältöjä ja median monenlaisia vaikutuksia, käyttää mediaa tiedon rakentamiseen sekä hahmottaa omaa roolia median käyttäjänä. Median tuottamisen taidot tarkoittavat taitoja käyttää mediaa luovaan ilmaisuun, vaikuttamiseen sekä tiedon välittämiseen. Huomio on myös oman roolin hahmottamisessa median tuottajana. Toiminta mediaympäristöissä käsittää taidot toimia median parissa turvallisesti, vastuullisesti ja hyvinvointia ja hyvää vuorovaikutusta edistävällä tavalla. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot kehittyvät median, kuten elokuvien ja pelien, tarinoihin eläytymällä ja niitä tutkimalla. Oppilaat tarkastelevat tarinoiden hahmoja, tapahtumia ja äänimaailmaa ja tekevät tulkintoja. Alkuopetuksessa tutkitaan myös mediasisältöjä, jotka pyrkivät vaikuttamaan, kuten mainokset, tai välittämään tietoa, kuten uutiset, ja oppilaat ymmärtävät, että sisällöillä on erilaisia tarkoituksia. Oppilaat harjoittelevat käyttämään mediaa tietolähteenä etsiessään tietoa verkosta. Mediasisältöjen parissa opitaan tunnistamaan toden ja kuvitteellisen eroa, ja tätä hahmotetaan myös oman tekemisen kautta, esimerkiksi kuvia muokkaamalla. Oppilaita rohkaistaan tutkimaan omaa suhdettaan mediaan ja rooliaan median käyttäjinä. Mediasta tunnistetaan esimerkiksi omia suosikkeja. Samalla oppilaat ymmärtävät, että mediamakuja ja median käyttötapoja on erilaisia. Median tuottamista harjoitellaan tekemällä omia tarinoita mediavälineiden avulla. Tehdään video- tai digitarina, tai piirretään sarjakuvia ja luodaan niille äänimaisema. Median tuottaminen on leikillistä, kokeilevaa ja mielikuvitusta ruokkivaa yhdessä tekemistä. Oppilaat harjoittelevat käyttämään mediaa tiedon kertomiseen ja välittämiseen, vaikkapa kuvaan tai selostuksen muodossa. Mediaa käytetään myös omien ajatusten ilmaisemiseen. Mediaa tuotettaessa opitaan tekijänoikeuksista ja oppilaat harjoittelevat tiedon alkuperän merkitsemistä. Monipuoliset mahdollisuudet kokeilla median tekemistä luovat onnistumisen kokemuksia erilaisille oppijoille ja rakentavat itsestä myönteistä kuvaa median tuottajana. Monella alakoululaisella on oma puhelin, jota käytetään viestimiseen ja joka tuo median lähelle lasta. Media-arki huomioidaan harjoittelemalla turvallista toimintaa mediaympäristöissä. Yhdessä käsitellään kuvaohjelmien ikärajoja ja niiden merkitystä. Yksityisyyden ja omien tietojen suojaamista ja turvallisia toimintamalleja verkossa opetellaan yhdessä. Vuorovaikutus- ja viestintätaitoja harjoitellaan ja opitaan fiksua, vastuullista viestintää erilaisissa tilanteissa. Oppilaat ymmärtävät myös, että verkossakaan ei saa kiusata. Oppilaita tuetaan tasapainoiseen, hyvinvointia tukevaan media-arkeen, rohkaisemalla tarkastelemaan omaa median käyttöään ja tunnistamaan, millaiset asiat median parissa saavat aikaan hyvää oloa ja mieltä.
Lasten omat kiinnostuksen kohteet ja media-arki ovat hyviä lähtökohtia erilaisten mediasisältöjen tarkastelemiseen ja median tuottamiseen. Opettajan ei tarvitse tietää kaikesta kaikkea, vaan uusienkin media-ilmiöiden äärellä voidaan olla yhdessä tutkivalla, utelialla ja samalla kyselevällä otteella. Tämän asenteen mediakohtaan voi samalla välittää oppilaille. Medialukutaidon vahvistaminen tapahtuu luontevimmin eri oppiaineissa. Esimerkiksi ympäristöopissa turva- ja sosiaalisten taitojen opettelun tai taito- ja taideaineissa itseilmaisun harjoittelun yhteydessä. On kuitenkin tärkeää edistää medialukutaitoa myös tietoisesti. Mediaan liittyvät taidot ovat itsessään arvokkaita ja sitä sanoitetaan myös oppilaille. Seuraavaksi asiantuntijamme kertoo omista kokemuksistaan medialukutaidon opetuksesta alkuopetuksessa. Alkuopetuksessa on tärkeää keskustella oppilaiden kanssa mediakäyttäytymisestä, hyvistä säännöistä ja omista kiinnostuksen kohteista. Oppilaat kertoo tosi mielellään, mistä peleistä pitävät ja mitä niissä oikein tapahtuu. Usein ruokailuhetkissä kuuleekin ne parhaat peli-ideat ja vinkkivitoset, miten esim. Minecraftissa ollaan taas kaverin kanssa edistytty. Näitä oppilailta tulleita omia aiheita mä oon hyödyntänyt kummitoiminnassa. Pikkuoppilas kertoi valitsemastaan pelistä puhekirjoitusohjelman avulla ja koulukummi editoi ja oikoluki tekstin. Aiheeseen etsittiin vielä sopiva kuva ja se liitettiin tiedostoon. Tästä mediatehtävästä innostui myös kotiväki. Meillä oli muuten kotiväen kanssa vanhempainillassa puhetta median käytöstä ja päätinkin ottaa sen osaksi luokan toimintaa seuraavalla viikolla. Käytin esimerkiksi tällaista murtokakkumallia, joka näkyykin tuossa taustalla. Ensin keskusteltiin oppilaiden kanssa, mitä he tekevät vuorokaudessa ja sitten kuinka monta tuntia ne oikein vie aikaa. Oppilaat värittivät sen mukaan noita sektoreita. Tästä tehtävästä tykättiin tosi paljon. Eikö sullakin ollut joku kiva juttu, jonka teetit etäopetuksessa ja siitä tuli ihan hitti? Joo. Mä tein ekaluokkalaisilleni äikän tehtävän, jonka aiheen oli yhdyssanat. Mä otin muutaman valokuvan ensin niin, että näkyy vaan mun jalka, seuraavassa pallo ja tietysti sitten lopuksi jalkapallo. Oppilaat innostui ja kuvasi ihan omiakin yhdyssanoja. Tosi yksinkertaista, mutta toimivaa. Tällaisella kamerakynätehtävällä on kiva elävöittää opetusta ja saada helposti mukaan vaikka kuvaamisen alkeita. Tuo on kanssa kyllä sellainen tehtävä, joka toimii ihan kaikenikäisillä. Samalla tavalla kuin vaikka äänimaailman rakentaminen. Teetin omilla oppilailla tehtävän, jossa oppilaat saivat suunnitella äänimaailman valmiiseen parin minuutin videoon. Kaikilla oli yksi tietokone, josta katsoivat omaa klippiään ja harjoittelivat lisäämään siihen omanlaisensa äänimaailman. Lopputunnista jokainen ryhmä sai esittää tuotoksensa. Kiitos asiantuntijoille. Medialukutaito läpäisee laaja-alaista osaamista ja medialukutaitoa voi opettaa osana eri oppiaineita. Medialukutaidon edistämisestä omassa opetustyössä on myös hyvä tulla tietoiseksi. Lasten mediamaailmaan ja ajankohtaisiin mediailmiöihin tutustuminen auttaa ymmärtämään niitä osaamisen tarpeita, joita alakouluikäisellä lapsella on. Tässä siis vielä pohdittavaa sulle. Pohdi, mitä sä pidät alakouluikäisten mediakasvatuksessa tärkeänä? Miten voit tukea alakouluikäisen lapsen medialukutaitoa omassa työssäsi? Muotoile itsellesi yksi tavoite medialukutaidon edistämisessä. Haasta itsesi. Tutustu johonkin itsellesi uuteen lasten mediakulttuuriin liittyvään mediailmiön ja pohdi, miten sitä voisi käsitellä oppilaiden kanssa. Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.